Se on unboxaus vissi edelleen YouTubessa yleistä kontenttia. Tänään tuli Englannin maalta pitkään odotettu lähetys. Ja en ole tätä vielä aukonut ja katsotaan mitä tätä löytyy. Lähetys luottavasti aloittaa. Lähetysluettelon sisältö täsmään. Sitten katsotaan mitä luotosta löytyy. Vähän täältä jo päästä irvistääkin, mutta nyt on semmoista tuotteesta kyse, että tää nyt ei ihan päästä leviä. Ja mihin tää laatikko oikein muotoutuu? Tuossa on. Meidän tarvitte noudattaa suunniteltuja reittejä. Ilmoitetaan mistä tykätään. Mutta mitään arvoa laatikon missään ei ole. Tässä on tapetti. Niin. Täällä painaa helkkaasti. Ensetin kuski vähän kehukin, että raskas oli. Noinikkä! Ja vieläkin pahvi. Jees. Tällainen peli. Teetin sitten Englannissa kauhan. Tällä pitäisi 60 senttiin päästä. Aika vaan näyttää, että tekeekö suomalaisessa savimaassa tällä yhtään mitään. Varmasti ainakin näin kapea lusikka tulee tukkimaan aika tehokkaasti, mutta on se nähty ennenkin, että leveämmilläkin kauhoilla kaivamaan pystyy vaikka kauhaan aivan täynnä. Ja tällaisen kynnen kanssa, niin tällä saa varmaan loistavasti kaapeleita katki ja kaikkea muuta hauskaa. Joskin tähän sopii varmaan kyllä pian matkaa kantojen repimiseenkin. Mutta kaipa se pitää varmaan virittää koneeseen.
No niin. On se vekkulin näköinen. Siihen se kyllä istuu, ei siinä. Näyttää väkivaltaiselta ja niin kuin DHL:n rahtiautoilu Ensetin kuski sanoi, että on se helkkarin painava ainakin. Joo. Tällä voisi kuvitella, sen verran tukevaa rakennetta on. Tällä voisi kuvitella jopa joskus jotain muutakin repivänsä kuin vähän on löysää. Vähän on löysää tuolla. Mä en ole ihan saanut selville, että miksi tämä tekee näin, mutta tekee kuitenkin. Aivan sama. Ei ihan on se kapea. Pitää jossain välissä tehdä jotain kaivuunäytöksen tynkää, esitellä tän. Siis ylipäätään kokeilla, miten tää toimii. Mut ei siinä. Nyt on. Tein ensimmäisen YouTube-unboxaukseni ikinä ja asensin vielä työlaitteen paikalleen. Ei muuta. Kiitos, hei.